tossa noin ja sit heti sen jälkeen kelli 1. Tuo mun jälkeen. Uudestaan! Uudestaan Uno! Uudestaan vaan väärä vai? Takajarrukin ei toimi. Ei niin, mut sitä ei tarvitse. Mikä Uno? Tuliko se video? Toimiks? Toimii. Ponnistaa. Ei se ponnistelu. En mä tiiä. Ja vähän enemmän vauhtia. Mä tulin ykkösellä. Mulla on taas ihan polviakin. Onko sammutushattu tää? Mistä minä? Tiedä missä se nyt on. Varmaan meni rikki. Kato, yks vähän rupee matkaa. Miksi se meni pihaan? Elääkö? Elääkö? Kummassa se kuuluu olla? Vittu et osaat käynnissä. Uudestaan. Mä koitan. Tässä oli kyllä tää hieno. Näytöstä. Koori tuolla. Tuu. Perseen. Tästä mun piti. Ja tonne mun piti hypätä. Meni vähän suoraan. Ei sun pitänyt se osuus siihen. Piti päästä. Pitikö? Joo, mun pitänyt päästä sivulta. Vedään uudestaan sivulta. Haista nyt vittu. Haista itse. No. Vähän mun sormit haisee vaan sillille. Oi mut mitäs muuten mitä mut polveen vaan vähän sattuu. Näis osuu johonkin kiveen. Oho, heti joku viilto. Ja mä tänään laitoin jalkaan. Mitäköhän ne nyt sanoo?